Moro! Rupesin tossa sähköliimakonetta virittelemään kuntoon ja tuli mieleen, että nyt voisi varmaan olla sillai hyvä aika aktivoitua taas tän tupenkin kanssa, kun nythän tilanne on siis se, että sairausloma loppui tuossa kesäkuun lopussa ja mä oon nyt muutaman päivän ollut jopa ihan oikeissa töissä niin sanotusti, eli toki nyt työharjoittelussa, mutta tekemässä noita putkihommia ja sehän on ollut ihan hemmetin mukavaa sekin taas kerran, eli tosiaan mä oon kyllä viihtynyt. Tuossa tehtiin muutama päivä ensin kaukolämpöpaketin kytkentää pari talo kiinteistöön ja siellä oli vanha öljylämmitysjärjestelmä purettu pois, niin sinne ruvettiin laittamaan sitten kaukolämpökeskusta kiinni. Ja siinä nyt kokeneempi asentaja hoiti hitsauspuolen, mä pätkin mustaa putkea ja pakkailin siellä vähän sitten tavaraa kiinni ja sitten kuparipuolella niin ruvettiin vetää lämmityskiertoa ja käyttövesiä, niin siinä pätkin sitten ja kävyttelin ja puristelin niitä paikalleen ja laitettiin kannakoinnit ja muut vastaavat sinne kuntoon. Siinä nyt oli se tilanne, että siellä ei vielä ollut käyttöönottolupaa energialaitokselta ja sähkäritkin tuli vasta kun saatiin se valmisteltu oikeastaan siihen mallille, että seuraava vaihe on sitten käyttövesikatko ja sen jälkeen loppujen putkien liittäminen ja siitä pääsee sitten kokeilemaan. Kyllä me sitä kaukolämmön tulopuolta jo päästiin siinä sen verran kokeilemaan, että siellä no ainakin kaikki piti semmonen. Ja sitten tuossa vielä perjantaina tuli oltua sitten LVI-huoltohommissa patteriverkostoa ihmettelemässä tuommoisella vähän isommalla kiinteistöllä, mutta on kyllä mieleistä tekemistä ja päivät menee tosi äkkiä ja sillä huomaa, että on justiin sitä hommaa, mitä tykkää tehdä, että siinä ei tule semmoista tylsää hetkeä. Aamulla 7 alkaa hommat ja sitten ennen kuin huomaakaan, niin onkin jo ruokatunti ja sen jälkeen tehdään sitten vielä vähän aikaa hommia ja kaikin puolin sopivaa ja sekin vielä siinä yhtenä hyvänä puolena, minkä heti huomaa, niin on kyllä se, että sitten kun se työpäivä päättyy, niin se päättyy, että ei niitä hommia tarvitse jäädä vatuloimaan enää sen jälkeen. Ei mitään, ensi viikolla jatketaan. Maanantaina mä lähden sitten yhdelle omakotitalolle katselemaan, että mitä siellä on. Siellä on ainakin jotain suihkuhommia ja muita tehtävänä. Niin on kyllä ollut nyt semmonen juttu, että ei muuta kuin tekee vaan ja rupeaa keräilemään noita näyttöjä kasaan, niin saa siitä sitten pikkuhiljaa opintoja etenemään. Kyllähän toi jalan kanssa tuossa pitkään meni. Kyllä mä kaikenlaista tuossa nyt tein sitten sen mitä pystyn. Nythän toi jalkaa jo ihan hyvä. On se aika jäykkä, mutta se ei kipeydy. Vähän se väsyy silloin tällöin, mutta ei se siinä haittaa. Ransittiin pystyy pomppimaan ihan sujuvasti ja portaita pystyy kulkemaan ihan normaalisti ja kantaa tavaraa. Niin ei ole silleen enää senkaan sitten isompia haasteita, että se on onneksi toipunut nyt ihan hyvin. Tossa nyt, mitä tuossa nyt tuli sitten tehtyä tuossa lomaillessani, tai mönkijän peräöljyn vaihtoja sun muita. Oikeastaan kaikkiin kamppeisiin, mitä täällä maallakin on, niin vaihtelin öljyt mitä vaan löytyi. Ja tosta, minkä kilpin justiin tuossa näkyy toi 1200 GS, niin siitä säätelin venttiilit. Ja tommosia varsinkin mitä nyt istuallaan pystyi tekemään helposti ja pienellä vaivalla, niin niitä tuli tehtyä. Mutta nyt tosiaan rupesin tuossa virittelemään hiitsivärkkiä, kun tuossa aamupäivästä jo kerkesin leikkailemaan muutaman tämmösen harjoituskappaleen. Tää on millistä peltiä, niin pääsee vähän testailemaan sauman vetoa tuolla. Oon mä sillä vähän jo vedellyt, mutta lähinnä tuolla ydinjätelangalla, että nyt täytyisi sit pistää vielä kaasut kiinni siihen, niin saa kunnon saunat aikaiseksi, eikä räiski sit eikä kuonaa niin paljon kuin tuo ydintäytelanka. Niin ajattelin näitä tässä ensin kokeilla vähän liitellä yhteen ja katsoa miten se sujuu, kun mulla on tuossa seinän toisella puolella odottaa toi projekti, joka on kans vähän ottanut ton jalan toipumista, niin voidaan käydä sitä vaikka seuraavaksi tuossa vähän vilkaisemassa, että mitä siinä nyt olisi tarkoitus tehdä, kun vaan aikaa on. Toki toi nyt vie sitten, kun on arkipäivät oikeasti työhommissa, niin ei arkisin pääse
seppäilemään, mutta ei se mitään, tehdään viikonloppuisin kun keretään, niin kyllähän ne siitä sitten etenee, mutta käydäänpä vähän kurkkaamassa tossa, niin katsotaan. Joo, täällä on tosiaan säältä suojassa tämmönen amerikkalaisen autoteollisuuden, no ei vaiskaan, mutta nimeltään kumminkin näin Jenkkien itsenäisyyspäivän kunniaksi, niin Fordin tekelemään sen tossa erehyi joutessani ostamaan kans, kun oli vähän tylsää ja sattui tulemaan tuo yhdessä ryhmässä myyntiin vähän tutukauppaan, niin tommonen Focus 2006, parikymmentä vuotta vanhahan se sitten on, eikä silloin ajettukaan vasta kuin vähän alta 400 000, mutta ostin, kun siinä on periaatteessa kaikki ihan kunnossa, siinä on hyvä kone, vetää ihan hyvin ja kaikin puoli toimiva. Se on vaan reilu vuosi sitten pompannut leimalta, kun siellä on pari reikää tuo taka-akselista yläpuolella tuo perässä, niin sitä tossa nyt olisi sitten tarkoitus ruveta vähän seppäilemään. Ajattelin, että mä pistin sen tänne säältä suojaa kuiviin tiloihin ja tuossa on muutenkin hyvä alusta, kun on hiekkapohja ja betoniperustukset ja muuta, niin tuossa on sitten aikanaan hyvä sitä vähän hitsuutellakin, niin täytyisi totakin aloittaa, että mä tänään tunkkaan sen siitä nyt ylös ton perään ja on siinä vähän noita muitakin, sanotaanko kosmeettisempia ruostehommia, niin täytyy toi takapuskuri ottaa siitä irti varmaan koukku. Sitten se voi olla, että ne hitsaukset vaatii, että mä otan siitä tankin pois, niin se tarvitsisi tyhjentää ennen sitä. Ainakin olisi vähän sitten semmonen turvallisempi mieli lähteä sitä täppäileen kuntoon. Mutta toi nyt oli vähän tommonen, kun sanotaan niin, että aika halvalla sain, eikä paljon enempää tarvinnut maksaakaan, niin otin sen tuohon projektiksi, kun se saa samalla vähän sit opetella noita autopeltihommia, kun ei niitä ole niin hirveän paljon tullut kummikaan tehtyä, niin tossa on ihan hyvä kappale siihen. Ja sitten jos sattuu käymään niin, että siitä ei tule katsastuskuntosta, niin ei se hirveästi haittaa, menköön sitten vaikka pojille peltoautoksi tai jotain, mutta katsotaan saanko mä tästä jotenkin käännettyä tän sillain, että mä voin näyttää teille vähän sit noita kosmeettisempiakin hommia. Ne on tosiaan, siellä on pari sellaista muutaman sentin reikeliä tuolla oikeastaan takatukivarsien kiinnityspisteen yläpuolella. Ne on sillä hankalassa paikassa, että siitä joutuu oikeasti kyllä purkaa melkein koko taka-akseliston pois, että niihin pääsee kunnolla sit laittaa ne paikat. Ja on se kyllä sen näköinen toi pohja muutenkin, että tekee ihan hyvää samalla hiekka puhaltaa, mitä nyt sieltä irrotteleekaan, niin puhaltaa ne puhtaaksi ja vetää jonkun ruostepohjamaali siihen päälle, niin se voi olla, että se ton auton loppujen sitten päälle parvelee ihan hyvin. Semmoista pientä sätöstelyä. Täällä on nyt aika hämärää, mutta tossahan toi näkyy, tollasia tässä on, eihän noin nyt oo, kun koputtelin sen verran, kattelin nyt ihan ehjää peltiä periaatteessa, täytyy vaan hinkuttaa ne puhtaaksi ja vetää siihen uudet pinnat ja muuta, että näitä tässä autossa on kyllä niin kuin molemmin puoli. Takaluukku on aika siisti, se on oikeastaan jopa vähän yllättävää tuohon muuhun kuntoon nähden, mutta tossa taas lähtee sitten tietysti näkymään, että tollasia pikkusia porsimiahan siinä on ja tossa sama homma tossa noin. Mut kaaret on kyllä ihan hyvät, ei niitä ei tarvii edes täpätä. Ja helmat tähän on tehty jossain kohtaa, niitä mä sen verran kanssa kattelin tosi jo aikaisemmin, että ne on jossain välissä laitettu, niin ne on kyllä ihan hyvin tehty. Ja ei niitäkään tarvii sen enempää sit sätöstellä, mutta täytyy tosiaan nostaa toi nyt ylös ja puottaa pyörät pois ja se taka-akseli ja varmaan sit voi olla, että se tankkikin siitä. Niin sittenhän ton näkee, mitä tästä vehkeestä syntyy. Joo, semmoista. Tosiaan toi nää nyt on näitä omia juttuja, nää tämmöset mikkihommelit ja muut vastaavat, ja noin autopeltijutut. Mut kyllä tossa putkipuolellakin, niin siellä olisi kyllä hitsarille tarvetta sillain, että tosiaan se meidän perjantainkin kohden, niin siellä oli nyt jotain vähän hitsattu, mutta oli käynyt niin, että se 2 kohtaa vuoti se linja, niin siellä täytyy sitten käydä vetää uudelleen. Ja mua se kyllä kiinnostaa se on vaan vähän eri hommaa, kun se on sitten kaasulla hitsaamista, niin
kaasupillin kanssa vähän niinku tinataan kiinni, niin sitä täytyy kyllä harjoitella, ei ihan uskalla lähteä vielä tonne oikeaan elämään niin tekemään, mutta mua se kiinnostaa niin paljon, että se on yksi semmoinen, mitä mä oon ajatellut tässä opiskella kyllä kans tohon pakettiin, niin niitä ei kuitenkaan tos mitä on jutellut noitten putkareitteenkin kanssa, niin liikaa ei ole niitä, jotka tykkää hitsata. Ja sit tosiaan esimerkiksi siinä kaukolämpöpaketin asennuksessa, niin siinä on pakko, kun se kaukolämmön tulopuoli on tehtävä hitsaamalla, siellä ei mitään puristus- tai puserusjuttuja katella, niin pystyis sit niitäkin tekemään. Se on aina ihan hyvä. Ja jotenkin mä tosiaan vähän innostuin tuolla koulussakin siitä kaasupillillä polttelusta, niin ei kai se muuta. Täytyy vaan käydä tosiaan vaikka kouluun vielä vähän reenaamassa ennen kuin uskaltaa. Oikein on tosi hankali tos mikä oli se perjantain kohde, niin se on niinku toimistohuoneen katto, siellä on se sellainen, mitä ne nyt on, miksikä niitä sanotaan, kun on niinku laskettu sisäkatto, mutta se koostuu niistä semmoisista irrotettavista palasista, niin nostat niitä pari pois siitä, mutta siinä joutuu suojaa aika paljon sitä ympäristöä, kun siellä ruvetaan sitten räkimään sen pillin kanssa. Niin ne ei ole helppoja, kun ei tosiaan pysty sit kiertämään ympäri sitä saumaa, vaan se on tehtävä asentosaumana siinä niinku paikallaan. Niin vaatii vähän reeniä, en ehkä uskalla nyt ihan suoraan vielä lähteä, mutta on sellainen homma, että jos sen oppisi, niin sit varmaan kyllä senkin puolesta töitä riittäisi ihan hyvin, niin täytyy se pitää tuossa omassa valikoimassa ihan. Ja mä kyllä tykkään siitä, että kun toiset sanoo, että ne ei yhtään tykkää hitsuutella, niin mä tykkään. Mutta joo, ei mitään tämmöisillä meiningeillä. Tässä nyt on ehtinyt jo tähänkin viikonloppuun. Yhden sähköperämoottorin sain tuossa kuntoon. Luulin ensin, että siitä oli nopeudensäädin mennyt, mutta ei se ollut se nopeudensäädin, vaan sieltä oli kärähtänyt sitten jotain muuta sieltä vähän syvemmältä. Ne on valettu sinne perämurikkaan. Niin pätkin piuhat poikki, laitoin sitten ihan aidon Temusta tilatun 60 amperin PWM-säätimen siihen. Niin nyt on sitten sellainen sähköperämoottori, missä on potikalla portaaton nopeudensääntö ja vipukytkimellä suunnanvaihto ja hemmetin hyvin toimii. Siitä tuli kyllä kans hyvä. Mutta kaikkea tällaisia täällä nyt sitten tulee askarreltua, kun tekemistä pitää ihmisellä olla, kun ei osaa paikallaan pysyä. Niin näillä eväillä eteenpäin. Katsotaan, täytyy taas katsella tuossa ensi viikon jälkeen, vaikka kun viikon tehnyt hommia, niin kerrotaan sitten taas, että mitä kaikkea sitä on tullut askarreltua. Ihan kiva, jos joku näitä vielä jaksaa katsella. Pitkä tauko oli valitettavasti. Kyllä mä tuossa kuvailin välillä jotain, mutta ei niistä oikein tullut sit sellaista mun mielestä hyvää matskua. Tai ehkä ne oli vähän sit sellaisia jalkavaivaisen valituksia, niin en halunnut niitä sit kuitenkaan loppuviimeeksi laittaa. Mutta nyt on tosiaan niin hyvä meininki, ettei aamulla yhtään harmita, kun 7 painelee tonne Tampereelle hommiin, niin rupeaa niitä tekemään, niin kyllä siinä tosiaan aika rientää ja hommat maistuu ja mielellään tekisi vaikka pitempäänkin ja näin poispäin. Niin nyt on sellainen meininki, etteiköhän tästä taas keksitä jotakin uutta pikkuhiljaa. Niin hyvä juttu. Kiitos vaan kaikille, jotka kattelee ja palataan taas asiaan. Moro!